tulolinjoille. Kuuluuko ääni? Viittiinkö vaikka Jaana kuitata, jos olet Jaana itse valmiina? Kuuluu kyllä. Ja kuva näkyy. Joo. Jakaa tuon esityksen, niin testataan, että toimii niin pitkälle. Terve Johanna. Moikka moi. Minnes sää siellä? Suomessa on sateista ja harmaata. Mä oon saapunut takaisin jo, niin mä olen samassa sateisessa ja harmaassa Suomessa kuin tekin. Okei, no niin. Joo, mutta terveiset vaan Alankomaista, että siellä olin tuossa alkuviikosta, mutta sielläkin oli sateista. No niin, mä jotenkin siihen mielikuvaan, että sä oot vieläkin reissussa. Joo, mä pääsin eilen. Kotiin. Viikonloppuksi kotiin ja eilen pääsin jo sitten, olin jo 5 kotona. Joo. Niin, kyllä, mutta kyllä. Halloweenin viettoa. Joo, kyllä, just näin. Kyllä tässä semmoista on vähän tilailtu lasten toimesta, että jotain pitäisi viritellä. Kyllä. Mä yhdistin sun esityksen on samaan, niin se on yhdessä pötkössä, niin mä voin täältä toimia koneen käyttäjänä. Hienoa. Vähemmän teknisiä murheita ehkä, kun vähemmän liikkuvia osia. Kyllä. Erikoista mä poistin, että pääsee ilman kolkutusta sisälle kokoukseen, mutta jotkut joudun hyväksymään erikseen. Okei. Muistin tällä kertaa tehdä sen silloin, kun koin kalenterivarausta. Joo, se helpottaa kyllä huomattavasti, ettei tarvitse sitten välttämättä kaikki hyväksyä, niin pääsee kätevästi liittymään. Kyllä. Minun koneen kello näyttää tasan 1, niin ehkä aloitamme pikkuhiljaa. Sieltä varmaan yksittäisiä ihmisiä vielä saapuu, mutta tuskin missä ovat mitään kriittistä, jos tässä aloittelen tilaisuutta, että me ollaan varattu tunnin verran tähän perjantai-iltapäivään aikaa tälle asialle. Ilmoitin siinä alkuperäisessä viestissä, että tilaisuus myös tallennetaan. Mielestäni se lähti käyntiin, koska se tuli suht lyhyellä varoajalla jätelaitoksille, niin arvelin, että jos moni ei pääse paikalle, niin sitten voi jälkikäteen tiedustella tallennetta, mikäli se nyt ei tässä sitten jostain syystä häviä pittiä avaruuteen, niin yritän sen pistää jakoon, mutta olkaa sähköpostitse yhteydessä, jos haluatte jälkikäteen katsella uudestaan tilaisuutta, käytyä asioita läpi. Mä laskin tuossa aamupäivällä, että täällä pitäisi olla noin 26 jätelaitoksen edustajia paikalla. Eli ihan kaikki kivojäsenet ei linjoilla, mutta hyvin valtaosa useammasta tietystikin useammalla henkilöllä. Että sen takia ihmisiä tällä hetkellä on 50, mutta ainakin 26 jätelaitosta oli ilmoittanut osallistuvansa. Että siinä on ihan hyvä. Meillä on iso joukko linjalla, eli meillä todella aiheena, niin kuin kutsussa olikin, pidetään jätelaitoksille tämmöinen infotilaisuus jätelyjuokkujen keräyksen vastaanoton niin kuin muutoksista, mitä on tulossa. Voin ehkä tässä jo paljastaa, että mitään kovin dramaattista mun mielestäni ei ole tulossa, mutta totta kai niin kuin erillisiä yksityiskohtia siitä huolimatta pitää läpikäydä ja keskustella, mikäli minun ja Johannan esitys jättää jotain kysyttävää. Tuossa näette 3 kysymystä, mihin yritetään tällä tilaisuudella niin kuin antaa tietoa. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että miten tämä EU:n akkuasetus niin kuin tulee muuttamaan jätelyjuokkujen käynnistysakkujen jätehuoltoa Suomessa. Koskien tietysti nimenomaan jätelyjuokkuja ja sitä, miten jätelaitokset jätelyjuokkuja
tällä hetkellä keräävät ja vastaanottavat kotitalouksilta. Sitten läpikäydään sitä, että miten jätelaitokset voi pääasiassa jatkaa niin kuin sitä nykymuotoista keräystä myös osana tätä EU-akkuasetuksen mukaista tuottajavastuujärjestelmää ja katsotaan, mitkä on tavallaan ne seuraavat askeleet tämän infon jälkeen. Näihin kysymyksiin toivottavasti saatte lisävalaistusta, ja jos jää jotain vielä askarruttamaan, niin toivottavasti meillä on tämän tunnin loppupuolella aikaa myös kysellä ja yhdessä vastailla lisätietokysymyksiin. Mutta päästään tämän lyhyen aloituksen jälkeen Johanna Alakerttulan akkukierrätys PPO:sta ääneen, eli tätä infoa jo teimme Johannan kanssa yhteistyössä. Totesimme, että tästä tulee varmaan ehkä hyödyllisempää niin, että sen lisäksi, että minä kerron terveisiä, niin myös tuottajayhteisöpuolelta kuullaan tavallaan heidän näkökulmaa, että mistä tässä nyt oikeastaan on kyse, miksi tämmöinen projekti on ollut tässä tänä vuonna käynnissä. Ole hyvä, Johanna. No niin. Käännellä dio ja huutele hep, kun siirryt eteenpäin. No niin. Hei, kiitoksia paljon, Timo. Niin, on tosiaan Alakerttulan Johanna ja monelle varmaan tuttukin, eli toiminut tuolla akkukierrätyksessä nyt 6 vuotta toimitusjohtajana. Ja akkukierrätyshän keskittyy tosiaan noihin lyijyakkuihin, eli lyijyajoneuvoakkuihin, käynnistysakut kaikille teille tuttujakin, ja sitten myös tuolla teollisuuspuolella on erilaisia lyijyakkuja käytössä. Ja itsellä historiaa niin on aika pitkälti tuolta tuottajavastuuviranomaisena toimimisesta, eli olin siellä Pirkanmaan ELY-keskuksessa, joka toimii valtakunnallisena tuottajavastuuviranomaisena hyvin pitkään, ja valvoin itse asiassa itse tuottajayhteisöä, eli olen valvonut myös akkukierrätystä aikanaan. Mutta laita vaan, Timo, tuosta seuraavaa. No, meillä on tosiaan tullut nyt voimaan tuo uusi EUn akkuasetus, ja niin kuin tuossa Timo tuohon alkuun totesikin, niin sieltä jonkun verran muutoksia tulee. Ensimmäiseksi ehkä on hyvä huomioida se, että aikaisemmin täältä esimerkiksi akkuja ja paristoja koskevat EU-paristoakkudirektiivi niin keskittyi hyvin vahvasti sinne elinkaaren niin kuin loppupäähän, eli tarkasteltiin vain sitä akkujen ja paristojen jätehuoltoa ja miten se tulisi tehdä, mutta nyt sitten kun EU:ssa tulee tätä uutta sääntöä, niin se on enemmän tämmöistä elinkaari tai niin kuin ympäristöministeriö sanoo, niin elinkiertoasetuksia, ja ne on suoraan velvoittavia kaikkia jäsenmaita. Mutta mikä kiinnostavaa on ehkä se, että siinä tarkastellaan myös vähän laajemmin erilaisia akkuja ja niitä myös luokitellaan vähän uudella tavalla. Mä oon tuonut tähän nyt näkyviin nämä meidän 4 tuottajayhteisöä, jotka toimii tällä hetkellä Suomessa, ja tässä näette myös nämä 5 akkuluokkaa, joita se EU:n akkuasetus tarkastelee. Ja minkä takia nämä akkuluokat nyt tässä on tärkeitä: kannettavat kevyiden liikkumisvälineiden akut, teollisuusakut, ajoneuvoakut ja sähköauton ajovoimaakut on se, että näille kaikille on vähän erityyppisiä esimerkiksi keräystavoitteita ja erilaisia myöskin keräysverkostovaatimuksia. Mutta me ollaan siis oltu pitkään ja ollaan edelleen niin näiden lyijyakkujen kanssa tekemisissä, ja tavallaan se meidän sektori ei tule muuttumaan oikeastaan millään tavalla tämän akkuasetuksenkaan myötä. Eli niin kuin Timo tuossa totesi, niin aika pitkältä niin kuin samanlaiset vaatimukset, niissä pysyy ehkä siellä jätehuoltopäässä. Kiristetään tietysti kierrätystä ja talteenottovelvoitteita ja luodaan uusia sekoitevelvoitteita, mutta kun tänään tarkastellaan noita lyijyakkuja, niin aika monen asia edelleen niin kuin toteutuu sillä niin kuin on tähänkin asti. Mutta autokierrätys vastaa ajovoima-akuista ja Rexer ja ERP Finland sitten niin kuin litiumpohjaisista akuista ja sitten näistä muista kuin lyijyakuista noissa 4 eri akkuluokassa. Mutta pistäpä vaan eteenpäin. No, mikäs tämä akkukierrätys nyt tuottajayhteisönä on, niin me ollaan 15 vuotta tai yli 15 vuotta vanha, ja aikanaan perustettiin, kun Suomeen tuli tuottajavastuuparistoille ja akuille yli 15 vuotta sitten, niin perustettiin useampia tuottajayhteisöjä paristoille ja akuille. Jaha, siellä olikin mulla joku tommoinen,
Ja ollaan tosiaan aika pitkään oltu, mutta meillä on 400 jäsentä ja keräysmäärä 23 000 ja kierrätysaste on vallan hyvä noille lyijyakuille. Ja se mikä tärkeää, niin tuo lyijyhän kiertää tosi hyvin kyllä markkinoilla. Joo, laita vaan. Mulla onkohan siellä mulla joku semmoinen ennakoitu minuutit siellä, mikä vääntää osan noista kääntää jo valmiiksi. Joo, pahoittelut. Mutta lyijyakkuja tosiaan käytetään, niin kuin tiedätte, niin monenmoisissa käyttötarkoituksissa, mutta suuri osa, 60-70%, on noissa ajoneuvoissa käynnistysakkuina, hyvin erityyppisissä ajoneuvoissa ja sitten myös siellä teollisuudessa, eli trukit, siivouskoneet, varavoimajärjestelmät, hätävalaistus, upsilaitteet. Ja näitä pieniä teollisuusakkuja päätyy myös sit noihin lyijyakkulaatikoihin tuolla myöskin siellä jätelaitoksilla, mutta pääosahan noista kerätyistä lyijyakuista on sitten noita ajoneuvojen käynnistysakkuja. Joo, mene vaan seuraavaan. No, mä toin tähän nyt sitten vähän tämmöistä kuvaa siitä, että miten tämä meidän järjestelmä toimii. Eli meillä on keräyspisteitä laajasti. Jätelaitokset on yksi osa sitä keräysverkostoa. Sen lisäksi akkukaupat, romukauppiaat, autohuollot, jätealan yritykset. Eli niitä on reippaasti on laskenut, että varmaan lähemmäs 800 keräyspistettä, missä lyijyakkuja tällä hetkellä kerätään. Ja meillä ei ole itsellä omia akkulaatikoita, vaan nojataan noihin meidän operaattoreihin. Näette seuraavassa kuvassa, ketä ne ovat, mutta meillä on Suomen tämmöiset, sanotaan, että merkittäviä jätealan toimijoita, joilla oli jo aikanaankin niitä omia akkulaatikoita. Tehdään sitten heidän kanssaan yhteistyötä niin, että he toimittavat akkulaatikot näihin keräyspisteisiin ja sieltä se sitten jatkaa ne lyijyakut matkaansa Raumalle, Suomen akkukeräykselle, kierrätykseen tai sitten Ruotsiin, Viroon tai Latviaan. Ja näillä meidän operaattoreilla on sitten nuo jätesiirtoluvat ja niiden kautta ne akut sitten toimitetaan noihin kierrätyslaitoksiin. Ja niin kuin totesin tuossa aikaisemminkin, niin hyvinhän ne akut kiertää, eli käytännössä 100% kaikista lyijyakuista, mitä jätteeksi päätyy, saadaan kierrätykseen, kun niillä on se positiivinen arvo ja myöskin sitten niiden sisältämästä lyijystä, niin saadaan oikein merkittävä osuus sitten kierrätykseen ja ennen kaikkea kiertoon sitten uusiin akkuihin. Ehkä semmoinen kysymys, mitä itselle herää tai aika usein kysytään, että miltä se lyijyakkumarkkinat tällä hetkellä näyttää, niin ennustetaan, että niin kauan kun niihin ei tule rajoituksia lyijyn käytöstä käynnistysakkuihin, niin edelleen ne markkinat on aika lailla samansuuruiset kuin tälläkin hetkellä ja pientä prosentuaalista nostoa on sitten odotettu niihin, mutta tietysti aika näyttää, että kuinka kauan sitä lyijyä saadaan akuissa käyttää. Laita vaan seuraava. No tästä näkee nämä meidän operaattorit, eli tuttuja nimiä, LT, Kajaanin Romusteena, Romukeskus, Eurajoki, entinen Fortum, NG Nordic, Kuusakoski ja teille hyvin tuttuja kumppaneita, eli tietääkseni suuri osa käyttää näitä. Joo, laitan vaan tulla seuraava. Ja tämä tilastoasia on sitten ihan sillä lailla mielenkiintoinen, että halusin näyttää teille, että miten nämä maahan tuodut akkumäärät tuossa on aikojen saatossa muuttuneet, niin meillä kuitenkin tuommoinen reilu 20, noin 27 000 tonnia on noin maahan tuodut akut ja kerätyt akut niin on tuossa 23 000 tonnissa ja silloin kun lähdettiin tätä yhteistyötä tuossa rakentamaan, niin silloin käytiinkin jo Timon kanssa, selvitettiin niitä, että mikä osuus sieltä jätelaitoksilta sitten tähän tulee. Mutta että tämä tulee niin kuin hyvin monesta eri virrasta, niin kuin tuossa aikaisemminkin nähtiin, niin siellä on monia eri keräystahoja, jotka niitä kerää ja sitä kautta sitten saadaan noinkin suuret tonnimäärät sitten kerättyä. Käytännössä nämä luvut kertoo siitä, että kaikki mikä laillisesti Suomessa kerätään vuositasolla, niin kaikki lyijyakut on siis näissä tilastoissa ollut vuodesta 2022 lähtien. Ja tokihan me pystytään hyvin sitten vertaamaan ja katsomaan, että miten ne lyijyakut liikkuu, koska saadaan esimerkiksi Sykeltä sitten kaikki nuo jätesiirtoluvat. Ja pystytään sitten vertaamaan niihin. Eli meillä on hyvä käsitys siitä, että miten ne lyijyakut liikkuu. Mennään vaan seuraavaan.
No sitten sitä taustaa sille sopimukselle, niin tuossa mainitsinkin jo, että se akkuasetus on ollut nyt se tärkeä driveri tähän, ja meillä on tässä nyt, sitä on pitkään sitä asetusta, mekin ollaan kommentoitu ja seurattu sen matkaa, mutta voimaan saatiin se tuossa elokuussa 2023 ja soveltaminen alkoi viime vuoden alussa, mutta siinä on ollut aika paljon näitä siirtymäsäädöksiä ja minkä takia ollaan oikeastaan vasta tänään täällä, niin on se, että se tuli voimaan tuottajavastuuta koskevat, eli käytännössä jätehuoltoa koskevat asiat tuli voimaan 18.8. Siis tänä vuonna. Ja meillä oli tähän liittyen, pidettiin Rexerin kanssa myöskin semmoinen seminaari, jossa tätä asiaa käytiin läpi. Se, mikä tässä nyt on ehkä huomionarvoista, meillä on tulossa tähän vähän myös kansallista lainsäädäntöä. Se on tällä hetkellä EU:ssa notifioitavana ja odotetaan, että saataisiin se sitten voimaan ensi vuoden alussa, mutta siellä on ehkä enemmän sellaisia yksityiskohtia, kuka toimii viranomaisena ja tämän tyyppisiä asioita. Mutta se, mitä me ehkä tässä nyt eniten tässä odotellaan, on sitten soveltamisohjeet, jotka sitten tulee olemaan sitä kansallista tulkintaa liittyen tähän akkuasetukseen ja niiden, jos nyt kaikki hyvin kävisi, niin tiedän, että ne on tosi pitkällä, mutta että ehkä saataisiin ne tuossa nyt sitten marraskuun alkupuolella. Ollaan odotettu niitä kyllä jo paljon aikaisemminkin ja ennen kesälomia saatiin ensimmäiset versiot katsottavaksi ja elokuussakin niitä on jo kommentoitu ja Kivollakin on ollut mahdollisuus niitä sitten kommentoida osana akkuohjausryhmän toimintaa. Mutta siellä ne asiat, semmoiset ehkä isommat asiat liittyy esimerkiksi semmoisiin asioihin kuin keräysverkosto, kuinka kattava sen pitää olla eri akuille ja ennen kaikkea se sitten ehkä on tietysti tuottajayhteisöä koskevaa asiaa, mutta siellä on paljon myös sit jakelijoita koskevia asioita. Mutta se, mikä tässä akkuasetuksessa nyt siis on tärkeää, on se, että sitä sovelletaan kaikissa jäsenvaltioissa, eli kaikki on samalla viivalla, ja sitten se kattaa sen koko elinkaaren. No sitten tässä tavoitteet on niin kuin hyvin laajat ja kiinnitetään huomioon niihin sosiaalisiin vaikutuksiin, mutta myös ympäristövaikutuksiin. Ja se, mikä näkyy nyt siellä jätehuollossa, niin on tietysti se, että uusille akkuluokille tulee myös keräystavoitteita. Ne ei sinänsä koske nämä keräystavoitteet nyt vielä lyijyakkuja, mutta toisaalta sitten siellä lyijyakkupuolella niin tulee sitten niin kuin esimerkiksi kierrätysastevaatimukset nousee nykyisestä 65%. Mutta mä jotenkin näen, että tämä kokonaisuudessaan on tosi hyvä asia ja me tiedetään, että tuo litiumakkupuoli tulee 15-kertaistumaan tässä 20-30 vuoteen mennessä, jos nyt merkit on oikein, näyttää oikealta ja sitä kautta sit saadaan niin kuin, kokonaisuudessaan tätä akkujen niin kuin vastuullista valmistusta ja tuotantoa ja käyttöä ja myös kierrätystä edistettyä. Että aikaisempi paristoakkudirektiivi ei oikeastaan edes tiennyt sellaisesta kuin litiumakut, että se oli niin kuin hyvin semmoinen pieni sektori, joka oli tuolla kannettavissa paristoakuissa, mutta että sitä ei oltu kauhean huolissaan vielä silloin, kun se on 2006 annettu. Joo, mennään vaan eteenpäin. Mutta joo, siellä. Joo, eli se, mikä nyt on semmoista oleellista ja tärkeää, miksi me nähdään, että jätelaitokset on hyvin tärkeä kumppani meille, on se, että keräysverkoston tulee olla maan kattava. Se on nyt jo, mutta siihen tulee niin kuin vaatimuksena, että aluekeräysverkoston tulee olla maan kattava ja käytännössä joka kunnassa yksi piste ja joko pysyvä tai sitten erilaiset kiertävät keräykset on myöskin mahdollista. Ja se, mikä tässä nyt tulee uutena myöskin, on se, että kaikille akkujen jakelijoille tulee myös ihan uutena keräysvelvoite, eli vastaanottovelvoite niiden akkujen suhteen, mitä he myyvät. Nythän se on jo kannettavilla paristoilla akuilla, mutta se tulee koskemaan jatkossa kaikkia. No miten sitten tämä aluekeräysverkosto, missä jätelaitokset toivottaisiin olevan, niin on linkityksessä tähän jakelijakeräykseen, niin siellä saattaa tulla sitten tämmöinen lisäys tai poikkeus, että jos on pieniä jakelijoita tai jos jakelijan lähellä sijaitsee tämmöinen aluekeräyspiste, niin he voisivat sitten kuluttajilta ohjata kuluttajan loppukäyttäjältä sitten ne akut myös tämmöisiin keräyspisteisiin. Ja tämä tietysti lyijyakkujen osalta
tämä on varmaan aika marginaalisia tapauksia, mutta toisaalta sitten meillä voi olla tosi pieniäkin akkukauppoja, jotka näkee, että jos olisi sit useampi vaikka käynnistysakku jollain, niin voisi olla heille sitten helpompi ohjata se. Ja tällä hetkellähän se tieto löytyy jo sieltä kierrätysinfosta, eli sieltähän löytyy lähinnä käytännössähän jätelaitokset onkin kaikki sitten toimivat niin kuin lyijyakkujen keräyspisteinä ja tiedot löytyy hyvin sieltä kierrätysinfosta ja nähtäisiin, että sitten jatkossakin niin meiltä on sitten edellytyksenä, että löytyy tiedot noista aluekeräyspisteistä jostain julkisesta tietolähteestä, mutta meidän tulee kerätä jatkossa myös sitten myös jakelijakeräyksestä kaikki tiedot. Eli täytyy palvella hyvin laajasti nyt sitä niin kuin loppukäyttäjäkuntaa sillä, että ne tiedot löytyy. No itse en ole kauhean huolissani tästä lyijyakkukeräyksen osalta, eli vaikka sinne se jakelijakeräys tulee pakolliseksi, niin meillä tälläkin hetkellä kaikki isot ketjut, jotka lyijyakkuja myy, niin kerää Biltema, IKH, ja esimerkiksi varmaan kaikki autohuollot tällä hetkellä, eli se on vähän semmoinen, niin kuin, se on tietyllä tavalla ollut jo siellä, ja sama ajattelen myös tästä aluekeräysverkostosta, eli meillähän on ollut hyvin kattava verkosto, kiitos teidän, ja se on toiminut hyvin, se löytyy hyvin, teillä on hyvää viestintää siitä ja tietoa siitä, eli se on siinä mielessä niin kuin toiminut tosi hyvänä semmoisena niin kuin runkoverkostona. Lyijyakkujen osalta niin kuin keräyksessä näen, että kaikki pysyy sillä tavalla pitkälti niin kuin samanlaisena, eli se turvallinen keräys on tietysti oleellista. Akkulaatikot edelleen toimivat keräysvälineinä ja ehkä se suurin asia, mitä tuossa itse aina nostan esille, niin siinä lyijyakkujen keräyksessä on tietysti oleellista ja tärkeää se, että koska niitä uusia akkuja tuuppaa aika paljon markkinoille ja ne on sitä litiumia tällä hetkellä pitkälti litiumpohjaisia, niin se, että me pidettäisiin ne lyijyakkulaatikot lyijyakuille ja sitten muille akuille löytyy sitten omat keräysvälineet. Ja tässä tosiaan voi ehkä mainita myös sen, että me tehdään siis paljon yhteistyötä Rexerin kanssa nyt ja myös tulevaisuudessa. Ja tavoitteena on myös se, että se viestintä olisi selkeää ja yhdenmukaista aina niin kuin kullekin keräystaholle näin, että tiedettäisiin, että kuka vastaa sitten mistäkin osuudesta ja myöskin autettaisiin tunnistamaan niitä akkuja ja viestimään siitä keräyksestä mahdollisimman hyvällä tavalla. No sitten muita oli se, että uutuuksia on tämä teollisuusakut, niistä kuulette varmasti vielä, mutta sekään ei sinänsä koske suoraan ehkä lyijyakkuja, eli meillä on lyijyakut, teollisuuspuolen akut hyvin saatu kerättyä tähänkin asti, ja siihen meillä on ollut tarjolla ratkaisuja, eli meidän operaattorit sitten ihan noutaa, jos on isommista teollisuusakuista kyse, mutta sitten näihin lyijyakkulaatikoihin tosiaan jonkun verran tulee sitä pienempää lyijyteollisuusakkuakin, mutta se ei sinänsä ole ehkä se haaste, vaan haaste tulee sitten kaikista muista teollisuusakuista, eli lähinnä noista niin kuin litiumpohjaisista teollisuusakuista, ja siitä kerrotaan sitten, kun saadaan siihen vielä tarkennuksia, muun muassa sieltä soveltamisohjeesta. No sitten yksi semmoinen oleellinen muutos on se, että meidän tuottajayhteisöjen vastuulle tulee toimittaa keräysvälineet keräyspisteisiin, ja siitäkin oli siinä sopimuksessakin selkeästi maininta, eli aikaisemmin se kuljetus on tavallaan ollut enemmän sitten tuottajayhteisön vastuulla, mutta myös ne keräysvälineet ovat jatkossa. Ja tietysti lyijyakkujen osalta niin ne meidän operaattorit ovat tarjonneet ne keräysvälineet myöskin sinne, eli ne lyijyakkulaatikot ja ajatuksena olisi jatkaa tätä järjestelyä myös sitten jatkossa, että tuottajayhteisöllä ei itsellään olisi varsinaisesti niistä keräysvälineitä, vaan me tehtäisiin sitten sopimuskumppaneiden kautta tämä yhdessä. Ja sitten kun nämä keräyspisteet, eli nyt tulee tosiaan näitä uusia keräyspisteitä, paitsi nämä jakelijakeräys, niin sitten niitä akkuja tosiaan tulee sieltä esimerkiksi purkamoilta ja romukauppialta ja sitten akkuasetuksessa on mainittu myös niin kuin kunnalliset tahot, ehkä vähän eri termillä, mutta olemme ymmärtäneet, että siinä viitataan kuntiin ja kuntien jätelaitoksiin ja sitä kautta se yhteistyö keräykseen tulisi sitten myös sieltä akkuasetuksen kautta tavallaan toiveena eli nähdään niin kuin teidät yhtenä keräystahona.
Tämä akkuasetus antaa ja nämä tulkinnat, mitä on käyty ympäristöministeriö ja valvovan viranomaisen kanssa, niin on antanut myöskin sitten niin kuin jätelaitoksille mahdollisuuden tai tavallaan niin kuin semmoisen vapaaehtoisen mahdollisuuden toimia aluekeräyspisteenä. Eli tämä ei ole niin kuin suoranainen pakotettava velvollisuus, toisin kuin esimerkiksi jakelijat eivät voi enää sanoa, että en vastaanota, eli heille se vastaanottovelvoite tulee suorana, mutta sitten alueellisille jätelaitoksille ja kunnille tämä tulee niin kuin vapaaehtoisena. Mutta tietysti jos haluaa, ja olen ymmärtänyt niin, että jätelyjuokkujen keräys edelleen teitä kiinnostaa, haluatte niin kuin tarjota kuluttajille ja loppukäyttäjille sen mahdollisuuden myös jatkossa, niin sitä kautta sitten tämä sopimuksen kautta tarkennettaisiin sitä, että tuottajayhteisö tästä keräyksestä tosiaan on vastuussa ja keräysvälineistä, mutta että meillä se malli olisi edelleen samanlainen kuin teillä tälläkin hetkellä. Eli käytännössä se kontaktipinta on ne meidän operaattorit ja he toimittaa ne laatikot ja heiltä voi tilata tyhjennykset, mutta me saataisiin se tieto paljon paremmin siitä keräyksestä myös sieltä jätelaitoskentästä. Tällä hetkellä meidän tarvii tehdä aika paljon töitä, että saataisiin ne tonnit sieltä selvitettyä sieltä meidän operaattoreiden kautta ja toisaalta sitten, koska te olette selkeästi niin kuin asetuksessa esitetty yksi keräystaho, niin sitä kautta haluttaisiin tätä sopimusta viedä sitten eteenpäin. Ja se, mikä on tietysti myös siinä asetuksessa käy ilmi, on se, että jatkossa ne akut tulisi aina sitten toimittaa sinne tuottajavastuujärjestelmään. Käytännössähän tämä jätelaki edellyttää sitä nyt jo, eli käytännössä kerätä saa, mutta niin kuin tuottajavastuualaisia jätteitä, mutta se tulee tehdä yhteistoiminnassa tuottajayhteisön kanssa. No, me ollaan nähty niin, että koska ollaan tätä asiaa tässä seurattu ja selvitetty ja näyttänyt siltä, että jätelaitokset käytännössä ovat näiden meidän operaattoreiden kanssa kumppaneita ja toimittavat akut sinne, niin ei olla tähän asti tähän sinänsä niin kuin erityisesti, sanotaanko näin, että ei olla niin kuin aiemmin tähän edellytetty mitään sopimuksia, koska on nähty, että tämä järjestelmä toimii jo ihan tällainen riittävällä tasolla ja niin kuin oikeastaan järjestelmän kuuluukin. Mutta nyt meilläkin nämä vaatimukset kovenee niin sanotusti tuon uuden akkuasetuksen myötä ja tuottajayhteisö joutuu hakemaan uudet hyväksynnät ensi vuoden puolella, kun tämä kansallinen lainsäädäntö tästä saadaan valmiiksi ja sitä kautta joudutaan myös sitten todentamaan ja todistamaan myös sit viranomaiselle, että nämä keräysverkostot ovat kattavia ja toisaalta myös se, että ollaan myös sitten sovittu siitä niin kuin sen keräyksen ja kierrätyksen toteuttamisesta, eli sitä kautta halutaan sitten vielä vähän tarkentaa sitä, ja varmistua tietysti siitä, että kaikki toimii niin kuin akkuasetus edellyttää. No, kierrätystehokkuuksista ja materiaalin kierrätystavoitteista tuossa jo mainitsinkin. Ne on sellaisia tärkeitä näkökulmia ja tiedän, että teette jonkun verran myöskin erilaisia alueellisia raportteja, missä tarkastelette eri materiaalien kierrätysastetta ja kierrätystehokkuuksia. Mun tehtävänä itse asiassa juuri olen tämmöisessä alueellisessa kierrätysasteen määrittelyryhmässä, ohjausryhmässä ja siihen liittyenkin tässä juuri selvitellyt näitä asioita ja itse näen, että on todella niin kuin tärkeää nähdä se ja tietää myöskin se, että mitä tapahtuu niille jätteille sen jälkeen, kun ne on kerätty. Ja kaikkien meidän toiveissahan on tietysti se, että niillä olisi mahdollisimman hyvä kierrätysaste ja se on se asia, mitä pystytään myös teille sitten tuottamaan tietona. Eli tuottajavastuutilastot kerätään kaikista tuottajavastuualaisista jätteistä vuosittain ja me pystytään myös sitten teille tuottamaan tietysti tietoa myös siitä, että mikä se kierrätysaste milläkin akkuluokalla esimerkiksi jatkossa on, jotta voitte hyödyntää sitten näitä tietoja myös esimerkiksi omissa raporteissanne. Ja toisaalta sitten nähdään myös tärkeänä se, että tämä viestintä ja yhdessä toteutettava viestintä myöskin, eli me ollaan aika paljon
tehty sitä viestintää akkuasetukseen liittyen tässä nyt viimeiset ehkä 1,5 vuotta Torrexerin kanssa ja meidän tavoitteena on tietysti tuottaa sitä tietoa myös teille ja jatkossakin sitten toivonkin sitä, että ollaan jonkun verran osallistuttukin teidän erilaisiin tilaisuuksiin, missä on ollut niin kuin viestinnän henkilöstöä ja eri rooleissa olevia henkilöitä. Ja se meillehän on tietysti tosi tärkeää myös sit jatkossa tietää, että mitä ne kysymykset on, mitä teillä herää, jotta pystytään sitten auttaa viestinnässä myös sinne loppupäähän. No sitten ehkä muutamia nostoja. Tämä jäteluokitus muuttuu, se varmaan teille ehkä on tullutkin jo tuossa vastaan, mutta ei suoraan liity siis akkuasetukseen, mutta jäteluokkiahan tarkistellaan jonkun verrankin ja sinne itse asiassa jäteakkupuolelle tulee aika paljon lisää luokkia, jätekoodeja ja niistä on tarkoitus tehdä tuossa meillä nyt tiedotettakin. Sinikka Koikkalainen oli pitämässä esitystä tuolla meidän akkuseminaarissa, on tulossa myös akkuohjausryhmään ja sieltä voidaan sitten välittää teille myös, jos kiinnostaa, niin sitä esitystä, niin näette vähän, nämä ei ole ihan nyt akuutteja, ne on sitten enemmän siellä 27 puolella, mutta mitä vaikutuksia näillä on esimerkiksi sitten ympäristölupiin, niin on varmaan ihan hyvä tiedostaa. Ja se, mitä mainitsinkin, niin tuosta keräysinfrasta, niin se on siis tuottajayhteisöjen vastuulla ja sehän on pitkälti ollut näin, että ne meidän operaattorit ovat tälläkin hetkellä ne keräyslaatikot toimittaneet ja vastanneet niistä ja nämä vastaavanlainen malli olisi jatkossakin ajatuksissa. Yes. No tuosta vaan ehkä vielä, että me tuotetaan erilaista tietoa, mitä tuossa mainitsinkin ja meiltä löytyy jo meidän akkukäärätyksen sivuilta löytyy paljonkin asiaa akkuasetuksesta, sieltä löytyy jo näitä erilaisia vastuita, jakelijoiden vastuuta, etämyyjän vastuuta ja me ollaan kehittämässä kovasti näitä meidän verkkosivuja niin, että sieltä löytyisi vastauksia myös teille ja akkujen kierrätyssivuja itse asiassa ollaan juurikin nyt kehittämässä niin, että sinne tulee akkujen keräykseen liittyvää paljon tietoa ja laajennetaan sitä, mutta kuuntelen mielelläni myös sitten teidän ajatuksia siitä. Mutta ideana olisi se, että sitten kun kilpailutatte lyijyakkusopimuksia tai toimijoita, niin siinä pääsette sitten heti sieltä tarkistamaan, että ketkä on meidän operaattoreita ja sitä kautta sitten helposti näkee myös sitten tuossa niin kuin tarjousten tarkasteluvaiheessa, että ketkä tavallaan toimii meidän kanssa kytköksissä, niin tietää, että sitä kautta sitten akut meidän järjestelmään sitten tulee. No sitten vielä mainoksena tuottajavastuuiltapäivä, koska tuottajavastuu koskee toki laajaa joukkoa muitakin aloja ja siellä nyt on SERRI, sähköelektroniikkalaiteromu meillä fokuksessa ja siellä on paljon ajankohtaista asiaa tietysti tuottajavastuulainsäädännöstä, mutta myöskin kiertotalousmarkkinoista ja sekoitevelvoitteista ja ihan mielenkiintoisia esityksiä pystyy osallistumaan myös etänä ja meidän tuottajayhteisö neuvottelukunta eli Tynkki järjestää nämä tuottajavastuuiltapäivän vuosittain ja toivotan teidät kaikki kovasti tervetulleeksi sinne. Jes, siinä minun monologini. Timolla taisi olla sitten, käydäänkö me keskustelua tässä vaiheessa vai esitetkö se vielä niitä meidän, joo, jes. Ehkä ehdottaisin, että otetaan kaikki tavallaan valmisteltu sisältö putkeen ja sitten sit keskustellaan sen jälkeen. Kiitos Johanna, hyvin hyvä kattava johdanto tavallaan, että miksi olemme tässä ja mitä tavallaan niin kuin muutoksia tapahtunut ja miten se vaikuttaa niin kuin jätelyijyakkujen keräykseen kuluttajilta jäteasemilla ja kiertävissä keräyksissä. Ehkä tiivistettynä voidaan todeta, että se mikä niin kuin Johanna totesi, periaatteessa tarkoituksena on niin kuin mahdollistaa jatkaminen pääasiassa nykymallin mukaisesti, mutta se mikä puuttuu on suora sopimus yksittäisen jätelaitoksen ja akkukierrätys PP-tuottajayhteisön väliltä. Ja tämä on tavallaan se elementti, mitä on tavallaan lähdetty niin kuin nyt yhteistyössä tässä hahmottelemaan. Me tarvittiin lähtölaukaus ottaa tuossa jossain kohtaa helmikuuta, että silloin Kivon
jätelaitosryhmässä, eli tässä meidän uuden työryhmämallissa, niin siellä keskusteltiin asiasta ja todettiin, että aika on kypsä, eli EU:n akkuasetus riittävän pitkällä ja kansallisesti on jo hahmottunut, että mitä se tarkoittaa, ja silloin tavallaan todettiin, että tartutaan asiaan. Jätelaitosryhmässä päätettiin, että muodostetaan pieni jätelaitosedustajista koottu nyrkkityöryhmä käymään näitä yhteistyötunnusteluja Johannan kanssa, ja näin toteutettiin muutaman kerran kesän aikana. Erinäisiä keskusteluja yhteisesti tuottajayhteisön kanssa käytiin, ja tuossa loppukesästä alkusyksystä todettiin, että ollaan saatu työpäätökseen, ja tältä pohjalta nyt tämä infokoolle kutsuttiin, eli siinä kalenterimerkinnässä niin oli liitteenä tämän neuvottelujen keskustelujen tuloksena syntynyt hahmotelma siitä tulevasta yhteistyömallista ja siitä yhteistyösopimuksesta, mikä yksittäisen jätelaitoksen ja akkukierrätys PPO:n välillä voitaisiin niin kuin solmia, jolla virallistettaisiin se, että jätelaitos toimii osana tuottajayhteisön järjestämää jätelyakkujen keräysjärjestelmää valtakunnassa. Taustatulla tämä lyhyesti siinä. Tuossa meidän työryhmässä oli 3 keskeisen jätelaitoksen edustajassa antamassa sitä niin kuin kentän näkökulmaa ja tuomassa niitä erilaisia tämän hetken tilanteita, että miten se jätelyakkujen keräys oli toteutettu jäteasemilla ja kiertävillä keräyksillä, minkälaisen logistisen ketjun kautta ne päätyivät sinne kierrätysoperaattoreille käsittelyyn. Tässä on tiivistettynä se luonnosteltu yhteistyösopimus yhteen diaan, eli varsin paljon sisältöä tiivistettynä muutamaan ranskalaiseen viivaan. Totta kai lähtökohtana se, että tässä tarkastellaan pelkästään niin kuin lyijyakkuja, eli näitä ajoneuvoteollisuusakkuja, jotka on lyijystä valmistettuja, eikä niitä 4 muuta tai niitä muita akkuluokkia, vaan pelkästään keskitytään jätelyijyakkujen ympärille tapahtuvan yhteistyön määrittelyyn. Tässä toimintamallissa ja siinä sopimuksessa ideana on se, että tuottajayhteisö määrittää joukon kierrätysoperaattoreita, jotka on käytettävissä. Eli Johanna tuossa omassa esityksessään esitteli tämänhetkiset kierrätysoperaattorit, joiden kanssa akkukierrätys PPO on valtakunnallisesti jätelyakkujen kierrätyksestä sopinut, niin käytännössä siitä operaattorijoukosta jätelaitoksen tulisi valita se haluamansa kierrätysoperaattorikumppani, jonka kanssa sitten sopii yksityiskohtaisemmin siitä logistiikan ja käsittelyn toteuttamisesta. Tuottajayhteisön vastuulla olisi, niin kuin Johanna totesikin, tarjota ne akkukeräyslaatikot käyttöön jäteasemilla, joihin ne jätelyjuokut tulisi niin kuin pakata sitä kuljetusta varten ja varmistaisi, että tarvittava tieto sieltä kierrätysoperaattorilta toimitetaan jätelaitokselle joko sähköiseen raportointijärjestelmään tai erillisenä vastaanottoraporttina tai miten kukin jätelaitos sen tiedon itsellensä omalta operaattorikumppaniltaan haluaa. Eli ideana, että tuottajayhteisö määrittää periaatteessa joukon kierrätysoperaattoreita, joiden joukosta kukin jätelaitos valitsee haluamansa kumppanin, jonka kanssa sitten käytännössä sen jätelyjuokkujen keräyksen toteuttaa. Aika usein se taitaa olla kytkettynä laajemmin vaarallisten jätteiden keräykseen. Esimerkiksi se on osa sitä kokonaispalvelua vaarallisten jätteiden jätehuollosta, ja siellä yhtenä jätelajina ne jätelyjuokutkin päätyvät sitten asianmukaiseen käsittelyyn. Taitaa olla yleisin toimintamalli, niin kuin olen ymmärtänyt. Tuolla jätelaitoksella on palvella kaikkia kotitalouksia, vastaanottaa kaikki jätelyjuokut, mitkä kotitalouksilta ollaan palauttamassa. Sellaiset jätelyjuokut, mikä sinne järkevästi sinne akkulaatikkoon on sijoitettavissa.
Eli jos ollaan palauttamassa selkeästi teollisuuskäytöstä poistuneita, niin niitä ei ole velvollisuus vastaanottaa, mikäli ei ole tavallaan siihen mahdollisuutta. Voidaan ohjata sellainen palauttaja kääntymään niin kuin yrityspalautuspisteiden puoleen tai omaan isompaan pisteeseen, missä teollisuusakkujen vastaanotto on mahdollista. Tästä voi sopia sitten tarkemmin aina tuottajaehtoisen kanssa, kun sitä omaa sopimusta on Johannan kanssa neuvottelemassa. Että onko mahdollisuus tarjota myös teollisuuskäytöstä poistuvien jätelyjuokkojen vastaanottoa vai ei ole, vai missä pisteissä mahdollisesti sellainen mahdollista. Nämä on mahdollista täsmentää sitten niissä tulevissa neuvotteluissa. Oletan, että ainakin osa teistä sen sopimuspohjan varmasti avasi ja sen tarkemmin luki läpi. Varmaan huomasitte, että siinä oli 2 liitettä luonnoksessa mukana, eli ensimmäisessä määritettäisiin se keräysverkosto, mikä on sen sopimuksen piirissä, eli ne jäteasemat tai muut keräysjärjestelyt, missä jätelaitos jätelyjuokkuja loppukäyttäjältä vastaa. Sitten toinen liite, missä määritetään niin korvausasioita. Ja tämä neuvoteltu kuvio perustuu siihen, että jätelaitos hyvittää tämmöisen pienen raaka-ainemaksun tuottajayhteisöille jokaisesta tonnista jätelyjuokkuja, mitä on vastaanottanut ja kierrätysoperaattorille toimittanut. Ja tarkemmat numerot löytyvät siitä toisesta liitteestä. Varmaan ainakin osa teistä varmaan sinne asti jakso dokumenttia kahlata. Tuossa on muutama ajatus siitä, että mitkä on seuraavat askeleet. Johanna tuossa indikoi, että tämmöinen järkevä määräaika voisi olla se, että tuossa alkuvuonna, tammikuun lopussa esimerkiksi jätelaitokset olisivat nämä sopimuksensa tuottajaehtoisen kanssa solmineet. Eli tässä nyt lähikuukausien aikana olisi toiveena asia ottaa työn alle. Ja mikäli sattuisi niin, että jätelaitoksen tämänhetkinen kierrätysoperaattori ei löytyisi siitä listalta, mitä Johanna esitteli, niin sillä sitten varmasti on tarve keskustella tavallaan pitempää siirtymäaikaa, että millä aikataululla esimerkiksi seuraavan kerran kilpailutetaan se vaarallisten jätteiden kokonaisuus. Ja esimerkiksi siinä kilpailutuksen yhteydessä huomioida sitten se, että ne jätelyjuokut tulisi päätyä sitten akkukierrätys PP:n jollekin akkukierrätys PP:n määrittelemän kierrätysoperaattorille, mikäli tällainen tilanne jollakin olisi. Mutta varmasti, niin kuin Johanna totesi, pääasiassa tälläkin hetkellä kaikki kerätyt jätelyjuokut päättyvät jollekin niistä mainituista kierrätysoperaattoreista. Mutta ihan kaikki, emme tilannetta ole selvittäneet. Siltä varalta, että joku olisi poikkeavassa tilanteessa, niin tuossa esille tuotuna. Tämä hyvin tiiviinä esittelynä siitä neuvotellusta yhteistyömallista ja yhteistyösopimuspohjasta, mitä tällä jätelaitosryhmän määrittelyn pienryhmällä tässä kuluneen puolen vuoden aikana ollaan aikaan saatu. Ja oikeastaan antaisin nyt puheenvuoroa muille kuin minulle ja Johannalle. Eli jos on herännyt jo ennakolta jotain ihmettelyä tai ajatuksia, mielellään kuullaan. Niin kuin tuossa Diela lukee, niin toki voitte olla sähköpostitse myös tämän infotilaisuuden jälkeen, mikäli ette ennakolta ehtinyt niin pitkälle pohdinnoissa, että olisitte vielä törmänneet johonkin ihmettelyyn, niin voitte toki olla yhteydessä. Ja toivotaan, että mieluusti, jos tässä pari viikon kuluessa lähetätte sähköpostitse omia havaintojanne, niin käydään niitä sitten kootusti läpi ja katsotaan sitten ehkä viimeiset stilisoinnit siihen sopimuspohjaan, mikäli sieltä, kun useammat silmät sitä läpi lukee, niin jotain selvennystarpeita havaitaan. Joo, mä voisin ehkä tuohon vielä
Jos sopii Timo jatkaa, niin me vähän tuossa Timon kanssa keskusteltiin siitä, että kun tässä on ollut tämmöinen pienryhmä, jonka kanssa tätä sopimusta on tosiaan valmisteltu, niin jos teillä tulee tähän semmoisia huolia tai kysymyksiä tai muotoilutarpeita, niin varmaan olisi hyvä, Timo, jos ne lähetettäisiin aluksi sulle ja sitten tämä jätelaitosten pienryhmä kävisi ne sitten vielä yhdessä läpi, että jos siellä on jotain semmoisia tarpeita, minkä takia sopimusta olisi hyvä muuttaa, niin saataisiin sitten käytyä niin kuin teidän näkökulmasta se asia ja sitten vielä mun kanssa akkukierrätyksen kanssa sitten sen jälkeen, jos sieltä jotain yhdessä on katsottu, että ne muutostarpeita on, niin hyvin tällainen, niin kuin, meillä on tosi hienosti tämä tässä niin kuin edennyt ja mun mielestä tämmöinen niin kuin vastavuoroinen keskustelu on ollut tosi semmoista, niin kuin itse olen oppinut paljon ja toiminut tosi hyvin ja hienosti, niin mielellään jatkan sitä, eli ihan voitte vapaasti nostaa esille asioita ja kysymyksiä ja sen pohjalta sitten katsotaan, että jos on tarvetta vielä jotain muuttaa. En ehtinyt vielä tätä meidän pienryhmää lähestymään, mutta ehkä heistä joku on linjoilla, niin tuossa kirjasi omaan kalenteriin, että ehkä kokouskutsua vielä yhdelle yhteiselle keskusteluun tulossa toisin sanoen. Voidaanko todeta, että meillä oli tuossa edustajia HSY:stä, Pirkanmaan jätehuollosta ja Lounais-Suomen jätehuollosta, jos mietitte, että ketkähän teidän kollegalaitoksista oli tässä kuluneen vuoden aikana mukana tässä valmistelutyössä. Niin kyseisistä laitoksista kerättiin todella paljon osaamista, jotka kyllä hyvin toivat esille sen moninaisuuden, miten niin kuin lyijyakut kotitalouksilta kerätään ihan samasta puusta, emme kaikki olleet veistettyjä. On erilaisia ratkaisuja eri puolilla Suomea eri jätelaitoksissa päädytty hyödyntämään. Osasta noudetaan jokaisesta jäteasemalta akut kierrätysoperaattorin toimesta suoraan käsittelyyn, ja osassa taas tuodaan pienemmiltä jäteasemilta akkuja keskuksen kautta sitten vasta kierrätysoperaattorille. Varmasti kullakin on ollut hyvät perusteet, miksi ovat päätyneet tietynlaiseen logistiseen kokonaisuuteen. Ja tähän tavallaan niin kuin varmistettiin, että tavallaan mahdollistetaan se kunkin järkeväksi katsonut ratkaisu siinä akkujen alkukeräyksessä. Todella meillä on tässä hieman varattua aikaa, että mikäli joku haluaa niin mielellään kuullaan kommentteja tai kysymyksiä, jos haluatte hyödyntää tätä tilaisuutta. Tuo varmasti on sellainen elementti, mitä pitää ihan mielessä tämä viestintäyhteistyö jatkossakin. Että tapahtuu paljon akkuasetuksen ympärillä tavallaan, niin tietysti olemme olleet samoissa tuossa foorumeissa ja samojen kampanjoissa mukana, mutta myös jatkossakin tunnistaa se myös viestintäyhteistyö. Kyllä, ehdottomasti näin. Joo, ja näen, että tavallaan olemme halunneet kyllä viestiä myöskin aina sinne niin kuin jätelaitoskenttään asioita, mutta että kun se teidän se suora kontakti on pääosin ollut ne meidän operaattorit, niin tavallaan se tieto siitä lyijyakkujen keräyksestä ja siihen liittyvistä asioista on aika pitkälle tullut heiltä. Toisaalta sitten aina on tunnistettu myös se, että lyijyakkujen keräys on aika semmoista vakiintunutta ja se tunnetaan hyvin ja lyijyakut tunnetaan hyvin ja siihen niin kuin ne mallit, keräysvälineet ja muu on hyvin semmoista vakiintunutta, joten siinä on ehkä ollut vähemmän mitään semmoista ihmetyksiä aiheuttavaa, kun sitten taas tuolla muulla akkupuolella niin kuin keräysvälineet, kuljetusvälineet, ylipäätänsä se koko akkumaailma on muuttunut aika paljon tässä niin kuin viimeisinä vuosina, niin tämä meidän fokuksessa oleva on ehkä ollut se pysyvin tähän astisista. Se oli yksi tämmöinen kommentti, minkä tuossa sainkin tähän sopimuspohjaan, että esimerkiksi varmasti on syytä määrittää yhteyshenkilöt puoliin ja toisin, jolloin mahdollistetaan nimenomaan tiedon välittäminen, kun todetaan tarvetta olla yhteydessä. Joo. Se on tämän tyylisiä varmaan viime viilauksia joka tapauksessa järkevä tehdä siihen pohjaan. Joo.
ei näytä olevan puheenvuoropyyntö. Todetaanko, että viesti oli ymmärrettävä ja selkeä. Mutta niin kuin sanoin todella, että mielellä otetaan sähköpostitse kommentteja, että voitte minulle laittaa pari viikon kuluessa, jos reagoitte, niin ehditään yhdessä käsittelemään. Ei tarvitse olla iso asia, voi pienemmästäkin asiasta, luettavuusasiastakin vaikka huomauttaa, jos lukemisen töksähti johonkin ja joudutte niin kuin päätä raapimaan, että mitä tämä tarkoittaa, niin olkaa toki yhteydessä. Tarkoitus on tehdä sopimus, joka on niin kuin ymmärrettävissä laajasti, muutenkin kuin niiden, jotka on siihen laatimiseen osallistunut. Hyvä. Ja minulta voi tosiaan kysellä kanssa, jos on jotain semmoisia, ihan voitte olla yhteyksissä ihan matalalla kynnyksellä, jos on tuohon akkuasetukseen tai siihen liittyvään lainsäädäntöön tai muuhun liittyviä kysymyksiä, niin vastaan mielelläni. Ja tosiaan, niin kuin tuossa mainitsin, niin nämä soveltamisohjeet tässä nyt tulevat toivottavasti pian. Ja tarkoituksena on sitten tehdä siitä sitten myös uutista meille ja jätään sitä Timon kautta myös sitten varmasti niin saadaan laajasti myös sitten tietoa siitä teillekin, mutta uskoisin, että se ei sinänsä tähän sopimukseen varsinaisesti mitään semmoista, tai tietääkseni mitään semmoista merkittävää uutta tuo, niin kuin mainitsinkin, niin ne on sitten enemmän semmoisia niin kuin raportointivelvollisuuksia, jotka koskee meitä tai jotain muita, ja sitten jakelijakeräykseen ja sitten, että miten laaja keräysverkosto tulee olla ja eri jakeille, niin tämän tyyppisiä asioita, että aika paljon sinne meidän tontille osuvaa niin sanotusti, meidän ja jakelijoiden tontille. Ainoa nyanssi on tällainen, mikä ehkä meitä koskettaa, on se mahdollinen painoraja tavallaan, mikä siellä asetettaisiin, eli kuinka iso akku niin kuin rinnastuisi kotitalouskäytössä olleeseen. Siellä on jossain luonnoksessa oli varsin korkea kilomäärä sille, mikä tulisi kyetä vastaanottamaan. Joo, se on ihan totta. Se on ihan totta, ja siitä me käytiinkin itse asiassa sillä meidän pienryhmälläkin, kysyin silloin mielipiteitä siitä, että silloin taas tällä hetkellä se on 25 kiloa ja esitys oli 50 kiloa ja todettiin, että se 50 kiloakaan ei ole ihan, niin kuin, ihan mahdoton, eli siihen voitaisiin, se voisi olla mahdollista, mutta ei välttämättä joka pisteessä. Mutta me ei tällä hetkellä siis nyt tiedetä, mikä se tulee olemaan, mutta nämä 2 kilorajaa on esitetty. Ehkä tietystikin voidaan ajatella, että ehkä tällainen jätelaitosten näkökulmasta, niin ehkä siellä on paremmat fasiliteetit vastaanottaa kuin vaikka sitten siellä jakelijoilla myymälöissä niin kuin painavia jätekappaleita. Että siellä varmaan on vielä suurin päävaiva, jos se sama kiloraja pätisi sitten niin joka ikisessä myymälässä pitäisi kyetä vastaanottamaan. Niin vaikka ei se ole ongelmatonta 50 kilon kappaleen vastaanottajia samalla, mutta varmasti vielä ongelmallisempaa olisi edellyttää sellaista niin kuin myymälähenkilökunnalta. Jep. Jaetaan tuskaa varmasti kaupan edustajien kanssa. Kyllä. Joo. Mutta jos ei tuota enempää, en pidättele perjantai-iltapäivällä. Ehkä muillakin on jotain vielä muutakin tehtävää ennen kuin viikonloppu koittaa. Kuten sanoin, kaikki materiaali löytyy siitä kalenterikutsusta, että en välttämättä ole lähettämässä erikseen mitään sähköpostia. Eli ottakaa sieltä se sopimusluonnos talteen ja myös tämä esitysaineisto niin löytyy siitä kalenterikutsusta. Kiitän kaikki osallistujia. Toivottavasti antoi teille selkeyttä, mitä on tulossa. Joo, kiitos ja varmaan hyvä läpikäynti. Joo, kiitos Timo. Ja varmaan se next stepit, eli kommentit Timolle ja pienryhmän kanssa pidetään vielä kokous. Ja sitten jos siihen jotain muutoksia siihen sopimuspohjaan tulee, niin ilmoitetaan teille kaikille. Eli varmasti lähetetään sitten se lopullinen sopimuspohja ja sitten lähdetään varmasti viemään sitä, sitten sovitaan niin kuin erikseen jokaisen kanssa sitten palaveri tai jos on tarvis, niin käy palaverisasiat tai sovitaan sitten siitä tavasta, että miten lähdetään sitten viemään tätä kunkin kanssa eteenpäin, mutta semmoisella ajatuksella varmasti mennään eteenpäin.
Yes. Hei, kiitos munkin puolesta oikein kovasti ja kiva, kun pääsitte noin monilukuisesti linjoille. Niin toivotan kaikille hyvää viikonloppua. Mukavaa Halloweenia. Kyllä, just näin. Kiitoksia. No, hyvä, moi moi.